tekoäly. Jännä asia. Muistaakseni en ole puhunut aiheesta. Joo. Ensinnäkin termi tekoäly on hieman... Koska jos olisi onnistuisi, niin sitten se oli oikeata älyä. Mutta periaatteessa kuitenkin sen kielellinen konteksti tarkoittaa sitä, mitä se tarkoittaa, kuten sinäkin luulet, että se tarkoittaa, tai tiedät, että se tarkoittaa, ja niin se onkin. Ehkä mennään asiaankin. Joo. Voimme ehkä nopeasti jollakin tavalla kuitenkin määritellä sitä. Sanotaan, että on, no itse asiassa tätä määriteltua tehty. On heikkoa tekoälyä ja sitten on vahvaa tekoälyä. Vahvaa tekoälyä olisi nimenomaan semmoinen, missä se läpäisisi Turingin testin, sille argumentteja se ei välttämättä ole hyvä testi, niin edespäin. Läpäisisi Turingin testin. Heikko tekoäly on itse asiassa sitä, mitä meillä on jo. Eli, tai siis suurin piirtein semmoista, että se on vähän enemmänkin mekaanista. Näin. Tai sitten heikko tekoäly siis on käytetty tämmöistä, että se on vähän niin kuin joku tyhmempi eläin tai jotain tämmöistä. Vaikka meillä ei niistäkään ole mitään tietoa. Itse asiassa on yksi argumentti jo. Niin. Yes. Mä yritän pitää tämän koherenttina. Joskus, yleensä, ehkä, mahdollisesti ja sitten niin edespäin. Eli me tiedetään, että yleensä tekoäly itse asiassa on kahdenlaista, mitä sitä voi tehdä. Eli tai yleisesti tietokone. On itse asiassa mahdollista tehdä ihan niin kuin synteettinen, tämmöinen biologinen tietokone. Eli jos lähdetään enemmänkin simuloimaan niitä aivoja ihan rakenteellisesti. Eli kyse ei ole siitä peruspalikasta, vaan ihan rakenteellisesti lähdetään simuloimaan aivoja ja tekemään niitä. Ei nyt ehkä ihan silleen, että niinku siis tehdään niinku ihmisen aivot, vaan siis voidaan niinku tehdä synapseja, eli nämä hermoyhteydet aivoissa. Sitten meillä on tietenkin se mahdollista, että me voidaan tehdä ihan niinku perustietokone, joka toimii binäärilukumuodossa, eli ykköstä ja nollaa. Itse asiassa tämä on just se peruspointti, mikä ero niissä on, että tässä mekaanisessa versiossa niin se on binääriluvuilla toimiva ykköstä ja nollaa, ja se ei ole kovin hyvä metodi toimia. Tai oikeastaan semmoinen, mikä sen takia niin kuin kone ei pääse ihmisen tasolle tietyissä asioissa. Ja tämmöinen, joka lähtisi yli tästä binääriluvuista, olisi nimenomaan jonkun tämmöinen, joka hahmottelee synapseja. Mä en ole niin asiantuntija, että mä osaan sanoa, että mitä kaikkea hienoja vivahteita tai tämmöisiä tässä asiassa on ja mitä se teknisesti tarkasti menee. Mutta tämä nyt riittää ainakin sulle, ja tämähän on johdanto vaan. En mä pysty käsittelemään näin helvetin laajaa aihetta, joka oikeastaan on niin kuin eri tieteenaloista hirveästi vaativaa, koska siinä on kemiaa sitten, koska me mennään sinne jonkun verran sinne synteettisen puoleen, mutta siinä on kemiaa, biologiaa, psykologiaa, filosofiaa, sitten tietenkin tietotekniikkaa, tieteen käsittelyä omalla tavallaan, tilastollista matematiikkaa, matematiikkaa ylipäätänsä hirveästi erilaista ja niin edespäin. Se on oikeastaan hirveän iso kokonaisuus. Joo. No, mä melkein määrittelen, mikä on tekoäly. Okei, lähdetään sitten siihen, että mitä ongelmia tekoälystä on? Tai mitä siis siihen liittyen, kun me keskustellaan tekoälystä? Siinä on paljon ongelmia. Yksi on se, että milloin me tiedetään, että se on oikeasti älykäs. Ja itse asiassa tämä älykäs on aika paska sana, koska me voitaisiin puhua ehkä enemmänkin jostain niin kuin tietoisuudesta, jostain tämmöisestä. Niin, no, tietoisuus, älykkyys, mä laitan sen yhteen, ja sanotaan sen vaikka ihmisen kaltainen. Mistä me tiedetään, että se on ihmisen kaltainen? Kun ei voida vaan olla silleen kysyä, että oot se ihmisen kaltainen? Joo, kyllä mä oon. Okei, hyvä, kaikki on selvä. Se. Sitten toinen on se ongelma, no, tää nyt, no joo, mä sanotaan, että nyt että se on ongelma. Eli se, että ihmiset on tehnyt sen, voiko se yrittää ihmiset, jos on ihmisten tekemä, aina kun ihmiset tekee jotain, niin he voi kehittää itseään, bla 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 bla. Kolmas ongelma sit liittyy siihen, että eihän me tiedetä omia aivoja. Siis toki, onhan meillä tietoa siis sille, että meillä on synapsei, tietyt hermokäsit, näin menee. Mutta kannattaa olla varovainen, koska me oikeasti ei tiedetä niin hyvin aivoista. Kaikki nämä tutkimukset, että minkälainen on konservatiivia aivoja, on tietynlaista pseudotieteilyä ja hieman vähän semmoista kyseenalaista tiedettä. Eli meillä ei ole mitään semmoista tietoa. Tässähän on se klassisen musiikin tuntemuskeho, sorketaan sitä, ei ole kovin yksityiskohtaisesti, sekin on tosi semmoista vielä, että ei ole niinku varmuutta saatu. Niin meillä ongelma on se, että myös, että miten me voidaan tunnistaa kunnollista tekoälyä, jos me ei edes tiedetä, miten meidän omat aivot toimii. Tämä on toi kolmas ongelma.
Sitten yllättävästi tulee tämä eettinen ongelma. Eli jos me nyt luodaan sitten joku kyborgin robotti, mitä onkaan, tätähän on Skifissä käsitelty jo tätä eettistä ongelmaa, niin jos se on ihmisen kaltainen, niin silloin sillä on myös ihmisarvo. Tai sitten, eihän nyt, tai sitten jos on eläimen kaltainen, niin onhan silläkin mekin kunnioitetaan eläimiä, että me ei vaikka huvikseen potkita kissoja ja niin edespäin. Eli tämmöisiä ongelmia tulee myös. Ja sitten siihen myös tulee se ongelma, että onko eettisesti oikein luoda tällaista eliötä. Eli vähän niin kuin ihmiskloonaukseenkin. Okei, sulla voi olla vahva kanta, että eihän se nyt voi olla mikään ongelma. Mutta et sä voi kuitenkaan väittää, että se on itsestään selvää, että joo, kloonataan kaikki. Siihen liittyy tietynlaista eettistä epävarmuutta. No ainakin isommat kysymykset, mitä mulla tulee nyt tästä päästä suoraan. Ja tekoälyhän on siis tutkittu, niin kuin mä huomautin jo tuossa aikaisemmin, eli todella monella tieteen alalla. Ja tietoisuus ja muu käsittelyhän sit, kun on sitä filosofian alaa. Ja siinä totta kai filosofit tarvitsee psykologia ja psykologit tarvitsee filosofeja. Ja sen takia tämä on tosi iso kasvava ala filosofiassa. Ja mä voin suurimpia nimiä heittää tässä nopeasti vaan, että niin kuin Daniel Dennett, John Searle ja Patricia Churchland. Ja se itse asiassa koko alue on itse asiassa neurofilosofia, mutta siihen liittyy muuhin kuin tekoäly. No, mennään itse asiassa tekoälyn testaamiseen. Eli tekoälyn testaamiseen on kehitetty tämmöisiä erilaisia menetelmiä. Ja yksi näistä kuuluisimpia on tämmöinen Turingin testi. Alan Turinghan oli se, joka ratkaisi Enigma-koodin. Toivottavasti mä muistan oikein. Mä selvitän vaikka videon jälkeen korjausmenetelmiä. Selvitin Enigma-koodin, mutta muutenkin se on semmoinen yleisin ero, matemaattinen ja itse asiassa jo tavalla tai toisella oikeastaan kehitti meidän tietokoneen. Tai loi sen pohjan, mistä tietokoneet kehitettiin. Niin Turing postuloi näissä periaatteessa teoriaa. No joo, tekee tämän Turingin testi. Ja Turingin testissä ideana on se, että no periaatteessa Turingilla oli aika tarkkakin määritelmä, mutta mä voisin oikeastaan sanoa vaan, että se kone pystyy huijaamaan olevan ihminen. Tää olisi mitä mä itse tekisin, mutta siis oikeastaan se Turingin testi ihan niinku tarkalleen, käydään nyt se läpi, on siis se, että siinä on mies ja nainen ja sitten siinä on se, joka haastattelee, tai siis niinku tämmönen niinku kuumottelija, no, siis niinku vähän niinku haastattelija, kyllä. Ja sitten siinä on se nainen ja siinä on se mies ja toinen on tietokone ja sitten jos pystyy vaikuttamaan, että se on mies tai nainen, niin sitten se tietokone on onnistunut ja pääsee ohjelma joku. Ja sit se on niinku tietoisuus, sekä ihmisen kaltainen, ja näin. Mut tää on vähän tyhmä, koska sukupuoli on mun mielestä vähän paska asia alkaa tätä puimaan. Mä mieluummin sanoisin, että jos se pystyy antamaan sen käsityksen, että se on ihminen, niin, ja tietenkään siis näitä ei näe, että sä näet, siinä on se tietokone, vaan siis se, siinä on seinä niinku välissä. Ja siis Turingin aika ei tietenkään siis ollut tietokoneita. No mä otan vaikka Wikipedia-artikkeli tosta. Turingista tonne alle. Ja sitten mitäs muuta? Joo. Se on se testi. Ja tätä on sitten kritisoitu aika monella tavalla. Ja muutenkin siis Turingilla oli paljon näkemyksiä siitä, että mitä tää tekoäly voisi olla. Ja mennään siihen. Mitä tekoäly voisi olla? Nyt niistä skifeistä. Jos oot nähnyt Space Odyssey 2000, sillä on vammainen nimisen leffa. Sen niminen elokuva on siis siinä on se Hal, tietokone, joka kokee uhkaa ja tappaa ne ja niin edespäin. Tai haluu, siis yrittää tappaa ja niin edespäin. Itse asiassa taisi onnistuukin. Se oli aika paska leffa. Siis, sori, mä en vaan tykännyt siitä. Sitten on toi AI-tekoäly, Spielbergin tämmönen taas. Elokuva ja siis siinä on se poika, joka on siis ihan selkeästi siis ei ole ihminen, siis annetaan ymmärtää. Ja hän sitten menee tämmöiseen eksistentiaaliseen kriisiin ja miettii, että mikäs helvetti minä olen. Ja pohtii sitä, että voinko mä olla ihminen, onko mä tekoäly. Ja se on semmoista ihan hauska elokuva. Sitten on tietenkin tämä vanha kunnon Blade Runner, josta en myöskään tykännyt yhtään. Se on vähän semmoinen leffa mun mielestä, että se on taas tätä tasoa, että ei jokas tykkää tai ei tykkää ja
ei siihen kauheasti voi niin kuin toinen perustella, että miksi on pakko tykkää siitä. Mutta sen mä myönnän, että siis se elokuva on tosi fiksu ja siinä on paljon tehty fiksuja asioita ja se on tosi hyvin niin kuin noudattaa sitä lähdemateriaaliaan. Ja no sitten tietenkin Matrix myös. Otetaan mitään vaikka viisi, no on nyt semmoinen ihan perus. Näissä me saadaan jonkunnäköistä käsitystä siitä. No jos me jollakin tavalla yritettäisiin miettiä, että jos sillä tietokoneella, robotilla, mikä nyt onkaan, on jonkunnäköinen tämmöinen ihmisyys, tietoisuus, tunteet, tai no ei mahdollisesti tunteet, mutta jonkunnäköinen tietoisuus itsestään ei itse ja haluaa olla elossa ynnä muita, niin minkälaista se olisi? Ja juurikin näissä elokuvissa se sitten tulee. Eli voimme käsitellä näiden elokuvien avulla sitä varsinkin eettisiä asioita. No, takaisin Turingin testin ongelmaan. Nimenomaan John Searle teki tämän kiinalaisen huoneen argumentin. Lyhyessä muodossahan se on vaan siis sellainen, että jos sinulle annetaan käskyä mitä tehdä, niin et ymmärrä mitä teet. Ja nyt voi selittää sitä lisää. Kiinalainen huoneargumentti tulee nimenomaan siitä kiinalaisosuudesta. Eli sä oot huoneessa, pimeässä huoneessa, sit siellä on erilaisia läpysköitä, joissa näitä kiinalaisia merkkejä, kiinalaista ei käytä meidän tää numero, siis kirjasysteemiä, vaan niillä on se ihan oma määrä, se on selvää, sä käyt varmaan saa. Niin sä oot siellä huoneessa, sulla on niitä läpysköitä, niin sit sulle tulee komennuksia, että laita tää läpyskä, jossa on se kirjain, kiinalainen kirjain, sijaintiin 1 ja laitat tämän sijaintiin 2, 3, 4, 5. Okei, hyvä, nyt olet tehnyt lauseen, että joki on kuiva. Ja Searle argumentti oli se, että vaikka sulla annetaan näitä käskyjä ja sä toteutat niin kuin periaatteessa sitä, eli siis tämä tyyppi siis sai käskyn tehdä semmoinen lause, joka vastaa joki on kuiva, ja sitten sillä on siis ohjekirja, ja sitten siinä lukee, miten sen pitää laittaa se. Niin siis Searlen argumentti on se, että sä et osaa Kiinaa, vaan sä vaan toteutat sitä, mitä sulle käsketään. Ja tätä pidetään niinku semmoisena murskaavana kritiikkinä tekoälyä kohtaan. Ja niinhän se onkin. Niinhän se onkin. Siis aluksi sen voi käsittää, että on paskaa, tai jotain muuta tämmöistä, mutta siis siihen kannattaa ihan istua rauhassa alas, pohtia asiaa ihan neutraalisti ja miettiä vähän puntaroida ja tämmöistä. Tähän on esitetty nimittäin semmoista kritiikkiä, joka on aika paskaa. Siis paljon paskempaa kuin itse kiinalaisen oman argumentti. Et sen takia mä niinku suosittelen, että istuu alas, miettii asiaa ja pohtii, mistä on kyse ja miten me voidaan se ymmärtää. No. Kritiikkihän on siis tullut tosiaan sillä tavalla, että no yksi on sellainen, että on esitetty, että itse asiassa mitä jos niin kuin ihmisen, tai että on esitetty, että ihmisenkin tiedonkäsittely on komputationaalista, eli se on tietokonetta muistuttavaa. Eli toisin sanoen, meilläkin on tietynlaisia semmoisia rakennettuja asioita, nää tuo ja toteuta tämä tyylistä. Hieman hämärää, en ole niin paljon tutunut komputationaalisiin asioihin, mutta riittää varmaan tässä, toivottavasti ei niin pitkäksi menevään asiaan, no 13 minuuttia, että se on se näkemys, että mieli toimii vähän niin kuin tietokonemaisesti. Joo. Eli tämmöistä kritiikkiä Turingia tai yleisesti sitä kohtaan on tullut tätä tekoälyn ihmismäisyyteen muuta kohtaan. Ja joo, jos mä vaikka menisin ehkä siihen argumenttiin vielä, että voiko ihminen tehdä itsestään itseään älykkäämpää, niin tähän on hyvä muistaa, että voiko opettaja opettaa itseään älykkäämmän oppilaan. Voi. Eli tää ei ole kovin hyvä argumentti, eikä se ole kovin hyvällä pohjallakaan. Ja kun se riippuu täysin, mitä me tehdään. Ja sitten kumoa osittain myös ihan empiirinen todistusaineisto, koska meillä on ollut ohjelmia, jotka luo jotain, mitä ihmiset ei ole pystynyt luomaan eikä ole rakentanut siihen sisälle, koska tämä luovuusargumentti on itse asiassa toinen, johon mä nyt menen myös. Eli puhutaan, että koneet ei voi olla luovia, mutta nehän luo siis uutta. Mutta tässä on paljon semmoista, niin kuin, että mitä se nyt sanoisiko hienosti?
että ihmiset eivät ole itse varmia, mitä luomuus tarkoittaa, ja sitten ne niinku siirtää sitä ongelmaa sinne koneisiin, vaikka ne ei osaisi vastata, että miten edes ihminen on luova. Koska jos me nyt oikeasti lähdetään miettimään, niin miten ihminen on luova? Eli jos sä haluat sanoa, että luovuus on jotain muutakin kuin se vaan, että sä luot uutta, että siihen liittyy vaikka tunteita tai jotain tämmöistä, niin eikö se tunnu aika tämmöiseltä vähän vaikealta argumentilta lähteä purkaa sitten enempää? Koska sinne kysyn, että no onko sillä tunteella väliä, että sanotaan vaikka, että jos se kone, tai se kone nyt, mutta siis se tekoäly, että jos se nyt sitten tekee jotain tosi tunteellista musiikkia, niin mitä me sitten otetaan se? Koska siis mä tarkoitan sitä, että jos mä lähden vaikka vetää herkkää musiikkia, tai siis säveltämään, niin totta kai mä teen sen herkän musiikin sen perusteella, että mitä mä tunnen itse, mitä on herkkä musiikki. Eli siinäkin mä aika lailla kyllä vedän niin kuin itteeni päin, jos mä sävelen tunteella. Mutta totta kai, kyllähän sävellysteoriat on. Kyllä ihmisetkin voi lukea sävellysteoriaita, missä lukee, että minkälaisella melodia kuvioilla saadaan tunteellista musiikkia. Eli minkälainen melodiarakenne on hyvä olla, minkälaiset soinnut on todettu toimivan hyvin tässä, minkälaista rakentuvuutta siinä on, minkälainen loppuhuipennus tai semmoinen huipennus tulee välillä ja sitten se laskee, koska eihän nyt voidaan, ainakin nyt mä voin edes jonkun verran sanoa siitä huonona säveltäjänä, että tunteellisessa musiikissa ainakaan kyse ei ole mistään nopeudesta tai varsin tai semmoisesta niinku, no siis tunteellinen, no mä tarkoitan siis nyt tämmöistä, että siis surullista, vähän semmoista niinku, että se herättää vahvoja tunteita, mutta erityisesti jotain surua, niin eihän siinä nyt ole kyse mistään kauhean hevimäisestä tai mistään semmoisesta tosi nopeatempoisesta, että se kyllä on hidastempoista, ainakin kokonaisvaikutelmaltaan. Mutta se on jännä siitä, että jos me ihmisenäkin tiedetään, että tällaista on niinku hyvä säveltää tällä tavalla, ja kun musiikki on tietyllä tavalla kieltä, niin siinä vähän herää se kysymys, että tehdäänkö mekään sitä niinku sillä tavalla luovasti tunteilla. Samahan voi olla, että koska vaikka se sit joku voi väittää, että no mä kerran improvisoin tällaista ja tällaista, mutta kyllä sitä voi aika suoraan väittää, että se improvisaatio on ihan selkeästi sen niinku yleisen treenauksen tulosta, koska ei joku, joka ei koskaan soittanut pianoa, voi yhtäkkiä alkaa soittaa jotain tosi tunteellista, vaan sen on pitänyt tietenkin harjoitella sitä ja tietää, mitä se voi soittaa suurin piirtein. Eli siis se totta kai sen pitää ensinnäkin tuntea, että suurin piirtein minkälaista ääntä tulee eri koskettimista. Eli sekin vaatii. Ja sitten se tietää suurin piirtein, kun se on kuunnellut surullista musiikkia, että minkä tyylistä se on. Mutta tästä tulee tietynäköinen tämmöinen toinen filosofinen ongelma, joka on sitten se, että tämä yrittää ajatella, että mitä jos olisi koskaan tuntenut jotain. Siis sanotaan vaikka, että on aika vaikea vastata siihen, että voisiko joku säveltää surullista musiikkia kuulematta koskaan surullista musiikkia, tarkoituksella säveltää surullista musiikkia. Sehän on aika mahdoton kysymys oikeastaan vastaan, jos sä mietit. Näin. Ehkä tää alkaa menee vaan jaaritteluksi. Hyvä, jos oot vielä tässäkin vaiheessa messissä. Viimeiseksi sanoiksi mä sanoisin, että niinku kannattaa ihan vakavasti puhua aiheesta. Ja ei kannata naureskella sille, jos joku miettii, että perustetaan joku eettinen lautakunta miettimään vaikkapa tätä eettisyyttä, että mitä me kohdellaan niin kuin tekoälyä. Tai jos semmoinen onnistutaan tekemään. Koska kannattaa myöskin seurata, että mitä tässä ollaan tehty kuitenkin loppujen lopuksi, kuin nopeasti tekoälykin ja ne on kehittynyt. Ja yksi niin kuin on onkin selkeää, että tämä on tosiaan aika kasvava ala ja paljon resursseja ollaan tällä hetkellä käyttämässä ihmisen aivojen neuropsykologiaa ja neurobiologiaan ynnä muuhun, että tämä on nyt sitä tulevaisuutta. Mutta vielä voisin sanoa, että siis mitä ollaan saavutettu, niin tunnettuhan on toi aika vanhakin juttu kyllä toki, eli toi Deep Blue. Niin, joka voitti parhaimman shakkipelaajan. Mutta sitten on myös ollut siis ihan uusia, eli on kehitetty tekoäly, joka opettaa itseään. Eli tämmöistäkin on ollut.
Ja siis se on pystynyt luomaan jotain ihan uutta, mitä koskaan voitu luoda. Ja ihan lopuksi sanotaan vielä, että ihan hyvä tietää ehkä keskustelunkin kautta, eli puhutaan myös tämmöisestä tekoälyn singulariteetistä. Ja se nyt on hieno termi, mutta siis se lähinnä tarkoittaa, että me tehdään tekoälyä, joka siis kehittää itseään ja rakentaa itsestään koko ajan parempaa. Yes. Toivottavasti informaatio oli korrektia, koska tää lähtee improvisaationa, niin mäkään en halua niinku, no joo. Ehkä nyt itse kritiikin voi joskus laittaa vähän vähemmällä näissä videoissa. Yes. Mutta joo.